Saat se vähän väistä. Täällä meillä kytkin mies, koska vaihdetta ei saatu pois päältä. Mikasi airbag ja turvavyö ei toimi. Ovi on auki niin kuin näkyy. Mutta meillä valot täällä kuitenkin pelaa kivasti. Automaattivaihteistokaan ei toimi, mutta öljypaineita on siellä reilu 4 ja bensa on lopussa ja lataushässäkkä toimii ja silleen niin pientä imuvuotoa ilmeisesti jossain. Mahdollisesti kans pahvi mennyt. Joo. No, ainakin se käy. Nosta vittuun nyt sieltä akun se pyyhä. Vittuun hyvä. Jalka ylös.